Tämä on mukava koulumatka. Lähistöllä on liito-oravia. Ja tässä on sellainen pointti asukkaiden kannalta, että koska liito-oravat on suojeltu, niin samalla säästyy ulkoilureittejä asukkaiden iloksi. Mukava reitti. Tykkään tehdä täällä etätöitä, vaikka me asutaan itse asiassa ihan tuossa nurkan takana. Pääsee paremmin työnteon makuun. Näitä pömpeleitä löytyy täältä monesta paikasta. Tällainen putkijätejärjestelmä kannustaa meitä kaikkia lajitteluun ja kierrätykseen. Ja muuta kuin säkki sisään ja moido! Putkijärjestelmän ympäristövaikutukset on pienemmät kuin perinteisessä jätteen keräämisessä. Tästä jätteet kulkee maanalaisia putkia pitkin Koonta-asemalle. Kuunnelkaa. Mikä puuttuu? Aivan. Jäteauton kolina ja räminä. Samalla liikenneturvallisuus paranee, eikä tuu pakokaasuja. Siistiä ja turvallista. Ympäristö kiittää. Kivistö Rooma. Rooma kivistö. Yksi tämän alueen hienoimmista jutuista on ekologinen hulevesijärjestelmä. Täällä hyödynnetään osa valumavesistä paikan päällä. Kivistössä hulevesiä hallitaan luonnonmukaisesti sadevesilammilla. Lammet ja painanteet tuovat kaupunkimaiseen ympäristöön vehreyttä. Ha! Viherkatto! Tyylikästä! Ja ihan kivistön keskeisellä paikalla Safiri-aukiolla on liiterikontti, josta voi ihan pikkurahalla vuokrata harrastusvälineitä ja työvälineitä. Miettikääs tätä. Kaikkia näitä välineitä ei tarvitse omistaa ja varastoida kotona. Ekologista ja järkevää. Tätä tarvitaan illalla. Kivistöstä löytyy mielettömän kiva kvartsijuonen puisto. Täällä on leikkipaikkojen lisäksi pientä viljelymahdollisuutta. Ihan tässä talojen läheisyydessä voi harrastaa kaupunkiviljelyä. Salaattia, sipulia, mansikoita, papua. Ihan mitä mieleen juolahtaa. Ja tässä vieressä on myöskin omenapuita ja marjapensaita. Makuja kivistöstä.